Noniin. Hyppää siihen. En vitus. No hyppäät vittu. Oota, vai. Avoin hyppää. Minä kuvaan niin, sun pitää tehdä nyt jotain vitu hölmöä. Tää... Ai vittu! Pelottaa. Siihen tuli ihan jäätävän iso. Onko pelottaa ihan vitusti? Mä vedän uudelleen. Tuli semmonen instant regret. Tiedätkö? Kyllä mullakin kastoja on. Ei vittu. Mitä vittua? Ei vittu, nyt toukka! Ei tullu Ei vittu! Toukka! Ei tullu yhtään mitään. Sinä jäässä on ihan jäätävä. Häh? Siinä on ihan jäätä. Hehe. Hehe nyt. Ui vittu, sä vaan kasvatat näitä pikkukohtia. Ei vittu, jos sä jysäytät sen, niin se johtaa tänne asti toi naaru. Oi, tokka. Oi vittu! Halkesko se vitun kivi? Ei vittu se halkes! Siinä on tokka hyvä kivi. No ei vittu tosta auta. Toi ei mitenkään auta. Kahdella kädellä. Vittu! Siihen niin! Ei! Damn! Yeah boy! Se on aika vitun syvä jo. Vitun kääpiä hakkaa siellä tätä. Ois mä joku vitun alumiinipesä varmaan. No niin, joko tuolta. Ois se vittu tuolta? Vittu!